Minun nimeni on Jari Rauhala ja olen hieroja ja hiidonopettaja. Tähän TRE:hen eli Trauma Releasing Exerciseen törmäsin tämän vuoden alussa ystäväni kautta ja samalla mulle aukesi ne monet kerrat, milloin nukahtaessa on sätkähtänyt, kroppa on rentoutunut ja siinä myös, että kun toisinaan tietyissä tilanteissa, muun muassa elokuvateatterissa, on alkanut polvet vispaamaan. Ei millään lailla uutiskynnystä ylittävää, mutta harmillista monesti, varsinkin oudossa seurassa, ennen kuin tämän kautta aloin ymmärtämään, että keho vain pyrkii vapautumaan omista syväjännityksistä. Ja aloin saman tien sitä järjestelmällisesti harjoittamaan, ja välittömät tulokset ensimmäisen kuukauden kahden aikana oli yöunen laadun paraneminen, lantio ei koskaan ole aikuisella iällä ollut niin irtonainen, ja selkeästi energisyyttä oli päivällä normaaliin töihin enemmän. Voin vilpittömästi kyllä suositella asiaan tutustumista muillekin.